Sä et kuulemma saa lyödä ketään. No en saa. Kai sä tajut, että sä tuut saamaan kohta todella pahasti turpaa. No kyllä mä tajun. Oi, mitä vittuu, Timo, auta! Vittu, Timo, jos joku kysyy, niin Eero tormasit helvetin iso ove. Ai, vittu. Tulipas parkkeerattua Volvo vähän ruudun reunaan. Oliko täällä vielä jotakin muuta, mitä piti laittaa ojennukseen?